Ollaan täällä Itävallan... No niin, kamera käy. Nyt ollaan täällä Itävallan Romsossa ja ollaan lähdössä tonne vähän sivakoimaan tonne jäätikölle. Ja keli näyttäisi olevan ihan aurinkoinen. Niin... Tuolla on Risto-Matti. Hei, kelle sä kuvaat? Tää menee ihan omaan käyttöön. Otaanko se leikata? Pistomatti. Huippu-urheilija parhaasta päästä. Hei. Auto on menossa. Tässä on meidän valmennusryhmä. Ehkä 2009, kun oltiin tossa Sportalmissa, niin... Jop, ja kamera käy. Ai. Niin nyt ollaan matkalla hiihtopaikalle. Tässä on meidän hiihtoryhmää. Kato, täällä oli muukin. Mille sä oikein kuvaat tuota? Vaimolle ja Martille ajattelin, kun ne ei nyt päässyt reissuun mukaan. En usko, että se loppupele on niin kummallista. Niin. Kävellään tästä tuohon hissiasemalle. Mennään tuommoiseen metallipurkkiin. Näyttää tästä tuonne ylös. Toivottavasti kaapelit on ehjänä. Oot sä risen joku Petter Northug? Aika köyhä sellainen. Nyt ollaan täällä kondolihissin kyvissä. Ollaan kyllä aika korkealla. Mitä late? Miltä tuntuu olla näin korkealla ja peruskoulupohjalla? Mitä tekisit, jos nyt kaapelit katkeis? Tärisee! Vanha norskin kaataja. Vanha norskin kaataja, mä syön norskia aamupalaksi. No niin, ja nyt sit taas kamera käy. Ollaan lähestymässä tota hiihtopaikkaa viimeistään ja semmonen pari tuntia rauhallista hiihtoa ajateltiin. Pitää kuvata koko aika. Mutta se on mitään järkeä tässä. Perheelle ja Martille ajattelin, kun... Eiköhän kamera. Tuossa hiihetään pari tuntia ja mittaillaan vähän laktaatteja, että pysyy vauhit semmosina meille sopivina. Miten pystynokka huilaa? Mä en tiedä, kun perkkörekkoi sutsit on. Älä nyt! Hyvä keli! Perkkölle hiihto on ihan perkele.
Mitä Matu? Onko hauskaa? Trollilla. Kaasukes. Nyt on pysähytti murhojen kanssa mehulle. Miten Rise menee? Se kainalla te hiihtää ne lujoa. Mitä sulla oli happi? 3.9. Mä aina läträttävä se hapu. Se rala, siellä on railo eessä! Lauri tippu railoon! Lauri meni! Lauri tippu railoon! Mate! Holtiton noitten lenkkivauhtien kanssa ja se tippui tuossa 2 tuntia sitten rotkoon ja ollaan yritetty kaivaa sitä sieltä ylös. Mitä me jätkät nyt tehdään? Ei me yhtä miestä voida jäädä odottaa. Se on niin pieni, että ei me saada sitä nostettu sieltä millään. Se rotko on joko 1,40 m, mutta kun ei... Se on ihan siellä pohjalla, niin ei sitä sieltä saa. Ei sitä siellä saa. Laitetaan lunta päälle. Mä en tiedä, voitais vaan heittää peltaset perässä. Niin, nyt tosiaan lenkki ohi ja miestappioita tuli tuossa lenkin aikana. Late tosiaan jäi tonne jäätikölle railoon ja jouduttiin jättää mies sinne, ei saatu pois. Ja lähdetään tuota kaapeliautolla sitten alaspäin. Raskaan mieli joutuu valitettavasti jättää. Tuonne tipahti. No niin, nyt ollaan Risen kanssa menossa suihkuun ja lähdetään sen jälkeen syömään tuonne emännä murkinoita. Oi hiihtoinen parasta päästä. Late, mitä helvettiä? Mitä helvettiä Late tälläkin? Kun saatana mut jätti sinne. No niin, iltapäivällä sitten lähdetään heittää rullilla tonne. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.